Sä katsot viinisuositus 2.0, mun nimi on Ilkka Siren ja nyt on aika uuden viinisuosituksen. Hypätään tällä kertaa Chileen, jos tulee tämmönen Alkon uutuus kuin Leida Savio Gris Valkkari. Leida on ollut semmoinen tuotta, joka on pitkään positiivisesti yllättänyt. Chile on ehkä lukeudu niihin mun suosikkimaihin noin niin kuin yleisesti ottaen, mutta Leida se jaksaa vain yllättää ja tämä kyseinen Valkkari on erinomainen. Kulautteluviini toimii varmasti hyvin erinäköisten kalaruokien kanssa. Tässä samassa voisi melkein suositella teille ensi kuussa, itse asiassa melkein tasan kuukauden päästä, järjestää Messukeskuksessa tämä Viini, ruoka ja hyvä elämä -niminen tapahtuma. Joten kaikille viinin ystäville ja ruoan ystäville ja hyvän elämän ystäville, niin suosittelisin, että käykää siellä tapahtumassa. Kerta on mahdollisuus maistaa monia viinejä saman katon alla, niin se on erittäin hyvä mahdollisuus monelle viiniharrastajalle niin maistella erinäköisiä viinejä ja tutustua mahdollisesti tuottajan ja maahantuojiin paremmin ja vähän niiden valikoimaan, että saatte paremman käsityksen, mitä täällä Suomessa on oikein tarjolla. Siinä oli tämän viikon viinisuositus, ei muuta kuin ensi viikkoa ja seuraavaan viinisuositukseen. Morjes!